Eiköhän katota. Kiitti. Juu, niinpä niin. Pitäähän harjoittaa maailman kauneita asioita. Mä en itse uskaltanut käydä ostaa, kun mun äidin työkaveri on töissä tuossa Alkossa. Joo. Ettei vaan tule mitään sanomista. Sä muuten meinaat juoda ton putelis. Meinaan, että jos varmana selviin. Mä tapaan mun poikaystävän. Mitä helvettiä? Muistakaa. Meinaan, että jos seura kelpaisi.